Mä en oo nyt harjoitellut tätä kuin mun päässä. Mutta siis... Teija maalasi puomia. Limeä ja sinistä. Miten se sitten jatkuis? Sä olit kuulemma harjoitellut sitä. No tuohon asti vaan. Miten se jatkuu se runo? No sun pitää miettiä ja laittaa. Miten se menee se oikea? Olisiko se sitten niin? Illan tullen Teija grillasi lihaa. Kanaa! Niin. Ai kanaa! Kanaa! No joo.